kaikki, kuten Brest näyttää, millä sen enempää. Brest. Meillä on just nämä oleelliset kartat tässä kaikki. Logiikka olisi niin se, että tuolla on Kiilistä, Saksasta, lähdetään etelään, Hollanti, Englannin kanali, Ranska. Nyt me ollaan Biskayalla menossa. Nyt yritetään ottaa sellainen, että mikä tää mesta on? De la Pointe de Pemac à la Pointe de Réunion. Joo. Ei välttänyt katsetta kuitenkin. Last night. Not forever. Mutta Jyväskylä. Jos ne vois tulla sitten sun kyydissä. Voisiko se ok? Okei. Jämsää, Orivesi, Tampere, Lempäälä, Toijala, Hämeenlinna, Riihimäki, Tikkurila, On niin ihanaa. Tää äänimaailma on ihan käsittämätön. Eilenkin kun kävin tuossa suihkussa, niin sit siinä oli ihan jonkun 5 metrin päästä musta oli semmonen iso joutsen, kyhmyjoutsen. Ja en mä tiedä, se oli vaan mieletön tunne, kun silleen jotenkin semmonen. Me ollaan siis Pansion satamassa. Et ei me nyt olla vielä luonnon äärellä, mutta jotenkin tuntuu siltä, että on ihan eri tavalla kosketuksissa luontoon ja en mä tiedä, tästä se lähtee. Ja sitten on niin ihana tämmönen tervetuliaiskeli meillä täällä tänään ja eilen. Tämmönen ihana pieni tuuli ja sitten aurinko paistaa. Ei liikaa, vaan just sopivasti. Tiedä, kyllä tää on vähän tämmöstä haahuilua vielä. Ei oo ehkä ihan ymmärtänyt silleen, että hei, tässä on muuten mennä kotiin. Seuraavan vuoden ajan. Mutta mikäs tässä? Hyvältä tuntuu kyllä. Kitara, tietysti.
ainakin toi naru. Tai kuules, kyllä mä saan tästä ihan hyvin. Kyllä on hyvä. Kiitos Aivan Murula. huippu. Kiitos Murula. Täällä on ihikoita. Semmoinen suunnitelma, että se on niinku toimiva ja sopivan joustava odotella siellä syksyn pimeydessä sullakin. Nyt tossa laitetaan aamiaiselle tuossa ulkona. Mä laitan sulle vaikka kuvaan, niin näet vähän mitä näyttää. Ai Muru! Moi! Halutaanko me pyllyrosen? Tuus nyt syömään. Kiitos. Tyyni, vakin meri. Tiedätkö? Niin. Jotain kaunista tuossa ruskeessakin. Mm. Joo. Näkyvä tosta keulaa. Joo, mä saan keulapotkurilla sen. Sitten mennään kuule. Hei hei Panssi. Hei Pansio. Et oo pysyi tuolla kummille. Asuvalinta on point. Tää on niinku oikeesti siis tää on ihan sama väri. Niin. Vessa siivottu. Pahimmat vaiheet jäi kuvaamatta. Täällä on vähän muutakin projektia. Tässä täällä puuhataan. Eihän näy. Lanttaanko mä tää tohon kiinni? Ui. Yps. Joo, se pyöri siellä jossain. Nyt sä et ehkä enää sitä saa, mutta se oli just siinä niin. Ota sieltä sivusta kiinni, se köysi. Mikä köysi? Sen, ei, se on. Ota tuolta. Tämmönen löytyi. Ah! Spiirapuomi. Myrskyfokkaa. Kiitos Koistinen. Koistiselle iso kiitos. No me tätä skulaamaan ollenkaan.
Pidätkö vähän kiinni? Toi toinen tuolla. Tää on tosi hyvä tää toinen pää. Hyvältä näyttää. Ai vitsi. Pitää varmaan toi Jonssoni siirtää tästä tonne toiselle puolelle, koska meidän perävalo ei oikein näy sieltä. Ja se on muutenkin vähän edessä. Se on vähän iso jööti, mutta se on kyllä niin hyvä peli, että... Kyllä muuten. Joo. Kulkee. Hetkinen. Hop, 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 hop. Voi. I need your help soon. Tää nyt niinku... Tuo ruuvi. Se pitäisi olla niinku täällä. Eiku? Hmm? Ymmärrätkö sä tätä? Mä kokeilen vielä kääntää. Niin nouseeko tää vaan tästä näin ylöspäin? Jolloin me saa... ylös? Aiku... Niin. Kokeillaanko? Onko se vaan sillä? Mut säkö et oo tehnyt sitä? En. Miten se sitten vois voinut tapahtua? Mä en tajua. Vähän mua pelottaa. Joo, muakin. Ethän sä tuolta ylhäältä vääntänyt mitään. No ei kai. Tää on niinku aivan hullun tiukassa. Mä luulen, että liikaa ei kyllä kannata vääntää. Ai saakeli. Onko se nyt suorassa? Eihän se oo, voi perse. Mitä? Otpa käsi pois. Mä sanoisin, että se on hyvä.